mitä korkeammalta puusta, mitä suurempi pakuri, niin sen lääkinnällisempi. Totta kai mitä rankemmasta talvesta se tulee, sen parempi. Pakurin ilmeisesti kirjoitettu historia, niin ensimmäinen syöpätapaus joltain vuodelta 1200, niin tsaari paransi huulisyöpänsä pakurilla, väitetysti. Sehän näyttää kasvaimelta. Sen pintaosa on ennen kaikkea niin kuin kasvaimia vastaan. Tässä on hirveästi melamiinia, mikä on sama kuin ihon pigmenttiaine. Vaatii tosi paljon energiaa elimistöltä rakentaa melamiinia. Tiukin tarina, minkä sain, niin ystäväni lahjoitti 70 mummolle, jolla oli lääkäri sanonut, että kuukaudesta 3 elinaikaa, niin pakurin tästä mustasta osasta tehtyä uutetta ja poikukan juuri uutetta. Ja vuoden päästä tuli kiitos, että kasvaimet oli hävinnyt. Mutta oli varmasti tehty muitakin temppuja, mutta yhtenä osana. Jos joutuu mettään, kun norjalaiset hyökkää, niin tätä pystyy jonkin verran syömään ilman, että tätä käsittelee millään lailla. Eli hiukan imeytyy. Siinä on periaatteessa 18 aminohappoa, että sillä voisi vaikka vähän elää. Mutta paras on kuitenkin keittää teetä, koska siinä on kuitenkin puumainen rakenne, niin että sieltä irtoaa ne kaikki pitkäketjuiset sokerit eli polysakkaroidit. Sienimaailman kuningas. Aika semmonen aika tumma maku, jopa vaniljaa. Et siellä on vaniljan sukulusiakin. Nyt ei jäänyt teille maistia.